Ajatusten tarkkailun harjoitus. Asetu asentoon, joka on mukava, mutta kuitenkin sopivan ryhdikäs ja auttaa sinua olemaan tarkkaavainen. Voit istua, seisoa tai halutessasi olla pitkällään. Anna huomiosi kohdistua tähän hetkeen ja omaan kokemukseesi sellaisena kuin se juuri nyt on. Huomaa, miltä kehossasi tuntuu juuri nyt. Voit tulla tietoiseksi kehon asennosta ja sen erilaisista tuntemuksista. Onko keho rento vai jännittynyt? Mitä kehosi koskettaa? Ehkä voit tuntea istuimen tai alustan allasi, vaatteiden kosketuksen ihollasi, ehkä ilman kosketuksen kasvoillasi ja käsissäsi. Huomaa, kuinka kehosi hengittää tasaiseen tahtiin. Tunne hengityksen keinuva liike. Päästä sitten irti kehon tuntemuksista ja avaudu huomaamaan, millaisia ajatuksia mielessäsi liikkuu. Ole vain tässä ja tarkkaile mielesi sisältöä ja sitä, millaisia ajatuksia siellä on. Ehkä ajatukset ovat kevyitä ja ne on helppo huomata. Niistä on helppo päästää irti. Tai ehkä tuntuu, että ajatuksia on paljon ja niitä on vaikea havainnoida. Ne vievät huomion mennessään väkisin ja niistä on hankala päästää irti. Ehkä ne palaavat uudestaan ja uudestaan. Ole läsnä omalle kokemuksellesi sellaisena kuin se on. Mitään ei tarvitse muuttaa, mihinkään ei tarvitse pyrkiä. Voit kuvitella, että seisot matalassa virtaavassa joessa ja vesi lipuu ohitsesi saman tapaan kuin ajatukset liikkuvat tietoisuudessa ilmaantuen ja kadoten jatkuvasti. Välillä vesi virtaa hiljakseen. Sinun on helppo seisoa tasapainossa ja tarkkailla sen liikettä. Välillä joen vesi taas virtaa niin voimakkaasti, että se tempaa sinut mukaansa. Se kuljettaa sinua hetken aikaa samaan tapaan kuin ajatus, joka saa sinut pohtimaan, muistelemaan tai suunnittelemaan pidemmäksi aikaa. Tai ajatusten ketju, joka saattaa herättää sinussa voimakkaan tunteen. Kuvittelen nyt, että otat muutaman askeleen ja siirryt joen rannalle. Edelleen ajatusten virta on tässä, niin kuin se aina on.
mutta nyt sinun on ehkä helpompi seurata virtaavaa liikettä. Seisot vain tässä, tukevasti maan kamaralla ja tarkkailet, kuinka ajatukset ilmestyvät. Ovat hetken aikaa tässä ja katoavat samaan tapaan kuin vesi virtaa joessa. Sinun ei tarvitse olla tämän virran vietävänä. Sinä voit vain olla tässä ja kiinnostuksella seurata ajatusten virtaa oman parhaasi mukaan. Aina kun huomaat, että huomiosi on lähtenyt seuraamaan jotakin ajatusta ja ajatusten ketjua, voit panna merkille, mitä mielessäsi liikkuu, ja sitten palata tähän hetkeen. Voit harjoittaa irti päästämistä ja antaa aina ajatuksen olla sellaisena kuin se on. Voit avautua aisteillesi, tuntea kehoosi. Hengityksesi, ehkä jalkasi maassa. Voit seisoa tässä rannalla tukevasti. Mikä ajatus oikein on? Mistä ajatus tulee? Mitä sille tapahtuu, kun olet tiedostavasti läsnä? Sinä olet tässä seuraamassa oman mielesi sisältöjä ilman tietoista pyrkimystä muuttaa mitään. Olet vain läsnä omalle sisäiselle kokemuksellesi. Olipa se millainen vain. Ja muista, että voit aina palata seuraamaan hengitystäsi ja tuntemaan kehosi, jos virta tuntuu tempaavan sinut mukaansa. Hengitys voi olla ankkuri, joka tuo sinut tähän hetkeen. Kun pysähdyt näin seuraamaan mieltäsi, saattaa tuntua siltä kuin mielelläsi olisi oma mielensä. Analysointi, suunnittelu, vertailu, harmittelu ja unelmointi tapahtuu ilman, että tietoisesti päätät asiasta. Ajoittain huomaat olevasi syvällä ajatusten maailmassa ja vasta jälkeenpäin tulet tietoiseksi siitä, mitä tapahtui. Voit ehkä kiinnittää huomiota siihen, mikä noissa ajatuksissa oli niin vangitsevaa. Tunne nyt kehosi tässä hengittämässä. Voit päästää irti ajatusten tarkkailusta ja tuoda huomion siihen, mitä voit aisteillasi havaita tässä ja nyt. Huomaa, miltä istuin tai alusta kehosi alla tuntuu. Tunne, kuinka jalat ehkä koskettavat lattiaa. Jos silmäsi olivat kiinni, voit antaa niiden avautua ja voit antaa kehosi liikkua. Kiitos tästä harjoituksesta.